Kyllähän nyt näkee se, että koira on tosi nuori. Joo, se näkee kaikessa asioita. Mutta toisaalta tämmöisiä, että pitäisikö niille on vielä sitä opetettuja asioita niin paljon, että pitäisi niin mä ajattelin, että tuotantoon essiin niin raakana. Siitä voi vaan kehittyä parempaan suuntaan. Niin, mieti silleen. Näin mä oon ajatellut. Että kun se on sitten 6-vuotias, niin se on 260 ainakin pistettä. Katsotaan nyt. Kyllä mä muistan, mitä katsottiin myöhemmin. Mutta laukauspehelottomuushan tässä on toi viimeisenä, niin se laukaus varmaan ei sillä mitään ongelmia ollut. Ja hyvän tahtoon luoksepäistävä avoin. Ihan joka kohdassa samalla lailla. Se ei muuttunut millään lailla plus 3. Kovuus, eli miten se muistaa ikäviä asioita, niin kyllähän se muistaa. Niin. Osaa varoa uudestaan tultaessa, että tässä voi tapahtua jotain. Eli hieman pehmeä se on. Mä oon ajatellut. Joo, ettei se mikään pehmeä ole, mutta hieman pehmeä. Hieman pehmeä. Näin mä oon itse tulkinut. Sitten temperamentti, niin sitä tässä testin aikana sillä on ihan roipasti. Joo. Eli sen näkee noista väistöistä. Eli temperamenttihan tarkoittaa, että kun tapahtuu jotain, niin miten se reagoi sinne oikea aika ja oikea suunnalla. Se reagoi vähän suuresti, sanotaan näin. Eli väistö on vähän pitkää sitten, kun katsoo, että mitäs tää nyt olikaan. Eli toi sana on tosi erittäin vilkas. Joo, se on plussan puolella kuitenkin. Ja hermot, ei oikein tuohon nää. Hermot, niin ei niissä mitään vikaa ole. Kyllähän se kuormittuu ihan selvästi, mutta se pystyy karistamaan ja se pystyy toimimaan sit huolimatta. Eli +1 hieman rauhaton. Taisteluhalu, leukölihasten käyttö, sitten taistellaan pelkonsa vastaan ja jostakin johonkin. Näitä katsellaan koko testin ajan. Niin kyllä se ihan kohtuullisesti silloin sitä taisteluhalua siellä näkyvissä. Eli +2. Puolustushalu, kuinka se sinun puolustaa. No, kyllä se kaivelemalla sieltä vähän sanoo ja joo, niitä on MH-testissä vielä sama juttu. Joo, vähän pakittaa siellä, että se on pieni. Ja niin me ei katsottu, koska se MH-testi oli. Se oli just täyttäys. Se oli on sitä aikaa. Se oli toivottavasti on sitä reippaasti. On. Hyvä. Rajat on yli. Joo, täytyy alkaa katselemaan tarkemmin testejä. Joo, ja sitten tuo terävyys, jos se enää itsensä puolustaa, niin siinähän se ei sano yhtään mitään. Se on vaan niin kuin, että herra, valitot se ihan tosissaan, niin ei tämmöistä voi tapahtua. Okay. Se on pieni, että sen pienempää se ei voi olla. Ja ilman jäljelle jäävää. Se on se tärkeä asia, ettei se sitten, kun kääntää selän, niin käy kiinni. Tai kun on ystävällinen, niin kyllä se vastaa sillä ystävällisyydellä joka paikkaan. Sitten on tuo toimintakyky, kelkka ja pimeähuone on erikoiskokeet. Niin kelkalla jouduttiin vähän apuja antaa, mutta pimeä olikin sitä hienompi. Ja sitten katsotaan, miten se muualla täällä on selviytynyt. Se on ihan hyvin selviytynyt täällä. Että kyllä se tuonne kohtuullisen riittää hyvin. +1. Ja pisteitä voi olla jotain 140, se ehkä itse näe, voiko se. Tulee mun rille. Sekä näkee, sulla on sillä rille. 140. No niin, 140 se oli. Mä olin 137, mä olin ikään. Aika lähellä. Aika lähellä. Sä voit mennä tuomarikursseille siis.